taas vastaan. Voi saari. Lisää lasten lelujahan löytyy tuolta yhdestä peräaitasta sitten. Me on kerätty sinne sitten kanssa vähän näitä. Voitte sulle mukavaa. Haettakos tut kuvaa? Ei. Okei. Ja me on täällä kuulut kaluston mukaan. Joo, totuttu tähän hommaan. No niin. Sitten nääkin on tämmösiä kivuja, mitä sä laittaisit pöydälle. Joo. Joo, ne on kaksipuoleisia, niin ne voi olla pöydällä.
kaikki körttiläiset siinä, mistä oli puolet lainassa Malamolosterissa muun vuoden. Mm-hmm. Kun niillä oli semmoinen Suomen